No niin, Joonas Huttunen. Ensimmäinen työpäivä takana, mitäs meni? Meni ihan kivasti kyllä. Itsekin ehkä vähän yllättynyt. Mutta oltiin eilen se Auron Ranchilla, niin se oli jotenkin vähän erilainen itseluottamus, mitä ollut tässä nyt hetki. Tapahtuuko siellä jotain erikoista siellä Ranchilla? No potun maagiset vinkit, niillä kanssa taas aukesi tää peli. Tai ainakin niinku... Oikein tiedä, itellä silti tuntuu, että ei se hirveän kaukana ollut niinku, että ei se mitään niinku... Ei se kuitenkaan ollut niin vahvaa se lyönti, mitä se score näytti. Huomenna pitää kyllä ottaa pienet aamutyöstöt vielä ja hakea vähän itseluottamusta. Et saatais pelattua 3 päivää semmoista OK kolonia. Oliko mitään erikoisia? Erikoisia? Sattumia. Tää ihan maagisia. Tää ihan maagisia. Pari aika aggressiivista linjaa. Ehkä vähän vahingoskin lähti, mut kyllä tänään pomppikin. Et ehkä siksikin. Joo. Mutta mukava oli kyllä